Joo. Siinä olisi Massey Ferguson 31 leikkuupuimuri. Viikonlopun kokousreissut on ohitte ja nyt tarvitsisi vähän tätä herkistellä ja sitten sen jälkeen rasvata ja lähteä puimaan. Ressikka tuossa esitti, että nopeuttaisi vähän tuota kaatokelaa, niin katsotaan, jos saadaan sitäkin säädettyä ikkelemmälläkin. Se on samaa mieltä, että se vähän hittaasti kulki. Mutta jos sitä saisi vähän säädettyä. Toisin kuin nykyaikaisissa puimureissa, niin tässä kaatokelaan nopeus säädetään se siirtämällä tätä kampeeni hahalossa. Muistaakseni se oli niin, että tuolla se hidastuu ja täällä päin se vauhti kiihtyy. Ja nyt tahdottaisi, että vauhti kiihtyy. Niin. Otetaan se ekaksi löyhällä. Ei edes piukas pitänyt ollakaan ja ei se ollutkaan. Se meinaa kädet loppu kesken. Mä pistän teitä vaikka tuohon. Ei. Noin. Sitten on taas seuraava pelloa. Päisteessä tää on vähän riittää ruokatorjunta ja pääosistuu. Tää ei oo mikään edellinen. Katsotaan, tuleeko tää nyt jotain jyviä talteen. Lähdetään natsuttelemaan.
Käännetään nyt torvi tuohon näkyviin, niin teidänkin nähden. Ei tuu hydrauliikalla niin kuin nykyisissä. No nythän se meni helposti. Pieni ja vaatimaton torvi. Ei siihen iso kärry talle mahdu, mutta ei täällä nyt niin paljon viljaa tulekaan. Thank you.
jäi sitten puintivideon loppu varmaan kuvaamatta. Kaurat on nyt kaikki saatu talteen. Pariksi vuodeksi on siementä laarissa ja loput lähti sitten jo elukaruuaksi. Sato oli yllättävänkin hyvää loppuun perin. Ei moittimista siinä määrällisesti enkä laadullisesti. Nyt mä olen tuosta imuroinut puimurista loput kaurat pois, kun täytyisi sitten vielä vehnää puida, kun se E2 valmistuisi. Eiköhän tästä nyt jonkinnäköinen puintivideo saatu, vaikka toi tällä kertaa, niin kun ei ollut apukäsiä, niin kuvaaminen jäi vähän hiukan heikommalla sijalla, mutta eiköhän se siitä. Kiitos hei, kun katsoitte tämän video. Tilakkahan kanavaa, jos ette ole sitä vielä tilannut, ja tykkää nappiikin voi painaa, jos siltä tuntuu. Palataan seuraavassa videossa. Kiitos ja moi!